1.48 ja maan pisteen päästä Sinisa on tarjalla 49, joten nyt on tarjolla kyllä näytön paikka, ja tähän se mestariinne tuleekin. Ja kolmantena Niiniväki Miikka, pisteeltä 295. Sitten se kuninkuusluokka, eli niin sanottu prototype, vähiten pisteeltä Suomisen Samulilla kuksalla, joten todellakin kannatti jatkaa tuolta ajamista. 286 pistettä kakkosella. Mika Haavisto, Hämeenlinnan A-poika, hänellä pisteeltä 600 ja AB:lla Kutjärjellä pistettä 900 kolmantena. Ja kaksi kaveria on jo sitten keskeyttänytkin puistossa tästä luokasta, eli Kalervo Vesa ja Nyholmin tuolla. He ovat poissa jo pelissä.